Seuraavaksi otamme vastaan Suomen lipun. Asento. Katse oikeaan. Päin. Osastoon. Päin. Käännös vasen. Päin. Ajannut. Katse eteen. Päin. Lepo. Katse eteen. Päin. Lepo. Asento. Jalkaväkirykmentti 48 taistelijoiden muistoa kunnioittaen. Keski-Suomen aluetoimisto ja Päijänteen maakuntakomppania. Arvoisat läsnäolijat, maakuntakomppaniat ja taistelijat ja juhlaväki. Olen toiminnanjohtaja Hannu Haapamäki Tammenleivän Keski-Suomen perinneyhdistyksestä ja tuon tänne jalkaväkirykmentti 48 tilaisuuteen yhdistyksen terveisin. Tänään 18.6.2025 vietämme juhannuksen odotusta monin verroin samassa tilanteessa kuin perinnejoukkomme jalkaväkirykmentti 48 sotilaat 84 vuotta sitten. Euroopassa ja Lähi-idässä riehuu sodat, jota maassamme seurataan huolestuneena. Kansalaiset ja maamme johto ovat kuitenkin helpottuneita, koska maallamme on jälleen liittolainen sotilasliitto NATO, joka on tuonut jo aseita ja joukkoja maahamme, tosin pääasiassa vain harjoitustoimintaa. Tilanne on samankaltainen kuin kesällä 1941, jolloin liittoutumisen oli se yksi ja sama syy kuin NATOon liittyessä, pelko yksin jäämisessä mahdollisessa kriisissä ja Venäjän hyökkäyksen alkaessa. Arvoisat kuulijat, 84 vuotta sitten Jyväskylässä elettiin poikkeavaa aikaa. Kiristyneen kansainvälisen tilanteen vuoksi oli Puolustusvoimista käsketty perustaa joukkoja ylimääräisiä harjoituksia. Näiden harjoituksien mukana Puolustusvoimien palvelukseen otettiin kaikkiaan noin 630 000 miestä ja naista, eli 16% maan koko väestöstä. Tästä joukosta noin 3600 sotilasta kuului täällä Pohjois-Hämeen sotilaslääniin kuuluvan Jyväskylän sotilaspiirin perustamaan jalkaväkirykmenttiin 48. Tämä nykyisen Keski-Suomen alueen rykmentin pääosat koottiin Lievestuoreella
Vesangalla ja Keurulla. Täällä Jyväskylässä perustettiin rykmentin esikunta, esikuntakomppania, granaatiheitinkomppania, tykkikomppania sekä huoltoon kuuluva kolon. Perustamisen jälkeen rykmentti siirtyi pääosin junakuljetuksiin Parikkala-Simpele-alueelle, josta se aloitti hyökkäysvalmistelunsa. Tavoitteeksi oli asetettu Jaakkiman vaskikumppu noin 15 kilometriä rajan takana. Ensimmäiset tulitaistelut käytiin kuitenkin puolustaen, sillä neuvostoliittolaiset pyrkivät häiritsemään rykmenttiin hyökkäysvalmisteluita 22. ja 3.7.41 hyökkäämällä sitä vastaan koko rykmentin lohkolla. Näissä taisteluissa rykmentti kärsi jo ensimmäiset tappionsa, 9 kaatunutta ja 21 haavoittunutta. Varsinaiset hyökkäystaistelut rykmentti aloitti 31.7. noin puolitoista kuukautta täällä perustamisen jälkeen. Hyökkäysvaihe eteni Vuoksen yli Äyräpäässä ja rykmentti osallistui Eteläkannaksen valtaustaisteluihin, jonka jälkeen se ryhmittyi puolustuksen asemansodan ajaksi Kohtan lohkolle ja Rajajoen lohkolle Valkeasaaren alueella. Arvoisat läsnäolijat, jalkaväkirykmentti 48 taisteli koko olemassaolonsa ajan Karjalan kannaksella. Rykmentin riveissä palveli yhteensä noin 5000 suomalaista sotilasta. Heistä menetettiin kaatuneina 946 ja haavoittui yli 2000. Eniten tappioita vaativat kesän 1941 hyökkäysvaihe sekä erityisesti kesän 1944 Tali-Ihantalan torjuntataistelu. Jatkosodassa jalkaväkirykmentti 48 kuuluu joukkoon, joka muodosti viime sodissamme kenttäarmeijan selkärangan. Rykmentti oli kesäkuusta 1941 kevääseen 1942 saakka lähes kokonaan keskisuomalainen. Vanhempien miesten kotiuttaminen, siirrot sekä asevelvollisuusikäisten nuorukaisten saapuminen rykmentin vahvuuteen tekivät siitä lopulta enimmästyltään hämäläisen joukko-osaston. Rykmentin historiaan liittyy pari poikkeuksista piirrettä. Rykmentti suunniteltiin hajotettavaksi kesään 1942 mennessä, mutta hankkeesta luovuttiin ja joukko jatkoi toimintaansa aina vuoteen 1944 saakka. Järjestelyn seurauksena rykmentti jäi kuitenkin aluksi 2-pataljoonaiseksi normaalin 3 sijaan ja vasta 1944 sai 3 pataljoonan entiseltä Pirkanmaalla perustetusta ja lakkautetusta jalkaväkirykmentistä 27. Lapin sotaa ei rykmenttiä enää määrätty, vaan joukko kotiutettiin lopullisesti marraskuussa 1944. Hyvät kuulijat, olemme tänään kokoontuneet muistamaan jalkaväkirykmentin 48 perintöä ja niitä, jotka kerran kantoivat vastuunsa poikkeuksellisessa tilanteessa. Erityisesti haluan lausua lämpimän kiitoksen kaikille tämän jalkaväkirykmentin 48 muistotilaisuuden järjestämiseen vaikuttaneille. Rykmentin perinneyksikkönä toimii tälläkin hetkellä sodanajan kokoonpanossa oleva Päijänteen maakuntakomppania, joka on osa Keski-Suomen aluetoimiston alaisia paikallispataljoona joukkoja. Tämä tapahtuma on arvokas perinne, jota kannattaa vaalia. Kiitos kaikille tilaisuuteen osallistuneille ja rauhallista kesän odotusta. Kiitos. Seuraavaksi Suomen lippu poistuu. Asentoon. Katse oikeaan.